En mä tiedä, täällä niinku katkolla tämmöstä meininkiä. Me ollaan niinku... Ei on tää tallessa tää setti. On vaan. No, mäkin kuvaan tässä näin. No ei mitään, anna mennä. Mitä Jani? Kuinka menee? Ei mitään, ihan hyvä päivä ollut. Vähän niinku sellaista niinku, tiedätkö... Kunnon settiä, kato. No nyt on kunnon setti, mutta päivä... Venyteltiin ja kaikkea tänään. Joo. Siis se oli hulinaa tai kauppareissu niinku täyttä niinku suorastaan sekoilua, mutta... Vittu mikä pyörä. Joo, mikä raketti. Sen jälkeen joogaa, rentoudutaan, ja keskitytään olennaiseen, tehdään vitussa munakas, syödään, käydään röökille ja loppua niinku. Niin. Ja vittu hyvää. Mitäs kaikkea sulla on? No mä oon syönyt tässä vittua ihan vitun mä oon niinku ollut porsas perkele. Lattialla kun saadaan Valmistautuja settiä tässä näin. No joo. Ja sä oot vieläkin tässä niinku kello on. Ei vittu kun Heidi söihin, niin tulet pamppua varmaan. Kuka Heidi? Kuka se Heidi Se on? pitkätukkainen. Ai se blondi? Niin. Ruman näköinen? Ei, on se netti. Se on no mikä on ruma ja mikä ei. Ei mut se niinku, ai se niinku joka on vähän pulska. Ei, se on tosi oikea lahja. Se on ihan nätti, mutta sisäisesti se on joku vitus taalia. Joo. Tässä on hyvä tyyppi. Tässä on oikeesti hyvä tyyppi. Vaikka ollaan tunnettu vähän aikaa, niin se on tossa noin sun vieressä mielikuvissa on. Kato, terve, Jarkkohan siinä. Tässä on Jani, Jarkko, Teppo ja Matti. Noin. Ihmisellä on monta puolta, mutta ei sen väliä. Mä oon oikeesti niin, mä en tuu toimeen tuolla luurin kanssa. Ei tarpeeksi muistia, haistunut vittuun. Näytä lyrikkoa. Näytä lyrikkoa susta. Joo, en mä kuulu vieläkään, mutta keskustellaan sen näin. Näytä yhtä. Mä juonut mun lemmehtynyttä käydään tosta teitä. Vittu syö nyt nopeasti, että päästään tupakille. Vittu, puolelta on lääke. Painosta mua, tiedätkö, meitsi on niin kokannut tuolla säätänyt ja häärännyt. Että keittiö pitää laittaa ja soittaa sille muijalle, kun päivältä 5 minuutin päästä tai se vittu ampuu itsensä niinku. Noniin, mutta that's the end.